ihmisillä on semmoinen luotto siihen, että asiat menee koko ajan vaan parempaan suuntaan. Ja suoraan sanottuna pääpiirteet ne vähän tuntuukin menevän. Jos mietitään suoraan vaikka keskiaikaa ja verrataan nykypäivää, että onko asiat paremmin, niin jos mietitään naisten oikeuksia tai väkivallattomuutta tai väkivaltaa, niin asiat on nykyään paremmin kuin ennen. Ja tämä sitten johtaa semmoisiin juttuihin, että kun lähdetään puhumaan vaikkapa näistä islamilaisista terroristi-iskuista, että ne on ongelma ja pitäisi huolestua, niin moni sitten heittää, että no hei, että 70-luvulla oli enemmän terroristi-iskuja, että asiat menee parempaan suuntaan ja heittää just rikostilastoja, että täällä on vähentynyt rikollisuus Euroopassa, mutta ei se välttämättä tarkoita sitä, että asiat ei voisi muuttua. Että jossakin Tanskassa esimerkiksi niin iso osa rikoksista, mitä tehdään, niin ne on maahanmuuttajien tekemiä rikoksia. Että vaikka tanskalaiset itse muuttuu fiksummaksi porukaksi, niin silti rikostilastot saattaa mennä sinne 70-luvulle uudestaan tämmöisen kehityksen myötä. Ja helpoin esimerkki tästä, että asiat ei mene koko ajan vaan parempaan suuntaan, niin on tämä Turkin tilanne, tämä vallankaappausyritys ja siitä lähteneet noita vainotyyppiset meiningit sitten käyntiin. Ja jo ennen Turkin tätä vallankaappausyritystä, niin siellä oli muutettu peruskouluja imaamikouluiksi. Ja tämä on justiinsa sitä, mistä mä aion tässä videossa puhua. Eli siitä, että ihmistä ei voi kasvattaa hyväksi, vaan ainoastaan pahaksi. Eli lähdetään ottamaan peruskouluja, missä on tämmöistä yleisesti hyväksyttyä tietoa, mitä pidetään faktana, niin sitä ei enää opeteta, vaan lähdetään opettamaan sitä propagandaa. Että se on tosi tyypillinen tapa vallanpitäjillä, että suoraan otetaan Pohjois-Koreasta, että on vain yksi totuus ja sitä ei saa kyseenalaistaa. Niin sillä avulla, tuollaisella tynnyrissä kasvattamisella saadaan pidettyä ihminen typerämpänä ja kun ihminen on typerä, niin häntä voidaan huijata tekemään pahoja asioita. Mä itse uskon siihen, että jos ihmisille annetaan lapsesta lähtien lupa kyseenalaistaa asioita, annetaan mahdollisimman paljon tietoa ja pääsy tiedon äärelle, ja se pääsee tutustumaan erilaisiin ihmisiin, ja sillä on vapaus valita omat kaverinsa, niin silloin hänestä kasvaa luultavasti hyvä ihminen. Poikkeuksena tämmöiset psykopaatit ja vastaavat, mutta pääpiirteittäin ihminen kasvaa luonnollisesti hyväksi, kun hänet vaan annetaan kasvaa hyväksi. Tätä tukee esimerkiksi se, että niissä osavaltioissa, Yhdysvalloissa, joissa on eniten ateisteja, on myös vähiten rikoksia, väkivaltarikoksia siis. Ja Islanti, joka on ateistein maa, niin siellä on myös on vähiten väkivaltarikoksia. Ja ymmärtääkseni muitakin rikoksia hyvin vähän. Ja myös semmoinen pitää ottaa huomioon, että vauvoilla on tehty testi, missä vauvoille näytettiin kahta niin kuin piirroshahmohenkilöä, joista toinen varastaa toisilta ja toinen ei varasta toisilta. Ja siinä myös näytettiin sitten niin kuin se, keneltä varastetaan, niin hänen reaktio siihen, että häneltä varastetaan, että ei tietenkään kiva juttu, vaikka varastetaan. Ja sitten kokeiltiin, että kumpaa vauvat samaistuu, kumpaan ne tuntee niin kuin empatiaa, ja kumpi taas ärsyttää niitä vauvoja. Niin kaikkia vauvoja ärsytti se varas, mutta ne tunti empatiaa sitä tyyppiä kohtaan, joka ei varastellut. Eli vauvoille ei tarvitse opettaa, niille ei tarvitse kertoa, että hei, varastaminen on väärin, vaan ne automaattisesti ymmärtää tämän. Ja loppupeleissä kaikki meidän perusmoraali, universaali moraali mikä on, niin se on ihan vaan tämä kultainen sääntö. Se syntyy kaikissa kulttuureissa ja valtaisissa filosofioissa niin eri lauseeseen rakennettuna. Mutta pääpointti on kumminkin se, että mieti, jos osuisi omalle kohdalle. Niin tätä samaa on siis, tämä oli Jeesuksen aikana jo vanha ajatus. Jeesus ei keksinyt sitä, eikä se väittänyt keksineensä sitä, se vaan toisti, mitä sille on opetettu. Ja totta kai Lao Tse ja Kung Fu Tse on molemmat tämän laittanut paperille ajat sitten. Hetkinen, Lao Tse ei tainnut laittaa, Kung Fu Tse ainoastaan. Mutta kuitenkin
toi on ikivanha lause, ja se on se tapa, millä me kasvattaa meidän lapset. Että hei, älä ota tuttia pois sun veljeltä. Ai miksi en? No mietipä, jos sun veli ottaisi sulta sun leikkiauton pois, niin olisiko kiva? No ei olisi. Niin, mieti omalle kohdalle. Eli tämä on se perusmoraali, ja ihminen kasvaa siihen moraaliin ja oppii sen, tai ei opi sitä, vaan se oma perusempatiakyky johtaa siihen, että meillä on tuo moraali valmiiksi. Eli jos me halutaan, että ihminen kasvaa hyväksi, niin meidän ei kannata kasvattaa sitä oikeastaan mitenkään. Meidän pitää antaa se olla vapaasti ja kyseenalaista asioita ja lukea ja tutustua ihmisiin. Mutta jos me halutaan kasvattaa se pahaksi, niin sitten meidän pitää lähteä kieltämään sillä tietoa, julistaa yhtä totuutta ja väittää jonkun toisen ihmisryhmän olevan vaikkapa epäinhimillinen tai paha. Me voidaan laittaa ihminen tekemään pahoja asioita sillä tavalla, että me opetetaan, että se pahan tekeminen on oikeastaan hyvän tekemistä. Eli jos joku viikinki esimerkiksi koittaa saada muut viikingit tuhoamaan jonkun kylän ja ryöstämään sen, niin ei se tule sanomaan niille viikingeille, että nuo tuossa kaupungissa on tehnyt hirveätä rehellistä työtä, saaneet rakennettua hyvän yhteiskunnan itselleen, ja ne on ahkeria ihmisiä, jotka kohtelevat toisiaan kunnolla, siksi ne on vauraita ja siksi ne asiat on hyvin. Mennään sinne ja tapetaan ne ja poltetaan niitä kylää ja viedään kaikki omaisuus niiltä pois. Niin siinä vaiheessa kaikki viikingit olisi sille, että en mä halua hyökätä sinne. Miksi me hyökättäisiin sinne? Ei kukaan halua olla tarinansa konna, se pahantekijä, vaan kaikki me halutaan olla hyviksiä. Samoin nyt Facebookissa aina vähän väliä jaetaan tällaista, onko se CIAn agentin haastattelua, jossa hän sanoo tämän saman asian, että kaikki sotatyypit, jotka on sotimassa tai tappamassa ja näin poispäin, niin ne olettaa olevansa hyvien puolella. Ja ne uskoo tekevänsä hyvää. Ja make sense. Mä veikkaan, että joku yhdysvaltalainen, kun se on mennyt Irakiin hakemaan öljyä ja ampunut siellä lapsia ja naisia haulikolla naamaan, niin se on ajatellut, että mä teen tällä ihan hyviä asioita. Ja ihan oikeasti ajatellut tekevänsä hyviä juttuja. Mä puolustan tällä vapautta ja rauhaa ja mitä kaikkea paskaa. Ja ampunut vitusti porukkaa siellä. Ja se on just se ongelma, että meille voidaan, tai ihmisille voidaan valehdella, että pahan tekeminen on hyvän tekemistä. Mutta jos ihmiset on silleen, että ne saa tietoa vapaasti ja pystyy kyseenalaistamaan auktoriteetteja ja kyseenalaistamaan muitakin asioita, niin silloin ne ei ole niin valmiita tekemään mitään väkivaltaista tai pahaa. Ja tästä syystä Turkki on kaatamassa näitä peruskouluja. Tästä syystä Iranissa aiotaan kieltää internet. Sinne tulee joku tämmöinen halal internetti vai mikä lienenkään, jossa on siis koranitietoa pelkästään, mutta mitään keskustelua ei voi käydä Iranin ulkopuolisten ihmisten kanssa. Eli tämmöistä Pohjois-Korea meininkiä siis. Ja Boko Haram terroristijärjestö, niin sehän sen nimi jo tarkoittaa siis sitä, että länsimaalainen koulutus on tuhottava. Ja niiden koko ainut funktio on estää muslimeita kouluttautumasta. Ja Iso-Britanniassa peruskouluja koettiin muuttaa islamkouluiksi. Oli tämmöinen Trojan hevonen projekti, missä muslimit siis valtas sisältäpäin kouluja. Ja niissä kouluissa pakotettiin oppilaat esimerkiksi ylistämään Osama Bin Ladenia. Että tämmöistä. Ja Ruotsissa myös poltetaan kouluja. Eli islamin pahin vihollinen on koulutus ja tieto, kyseenalaistaminen. Siksi uskonnoissa monesti on tämä juttu, että kyseenalaistaminen on uskon heikkoutta. Sä oot uskossasi heikko, kun sä kyseenalaistat. Ja kun sä oot uskossasi heikko, niin sä saatat joutua helvettiin. Älä kyseenalaista. Ja tää on just semmoista aivopesua, mikä johtaa sitten pahoihin asioihin. Ja just joku voi miettiä, että kun mä puhun niin paljon islamista, että mikä mua vaivaa muslimeissa, niin ei mikään. Jos otetaan joku vaikkapa 6-vuotias muslimilapsi, jolla on dynamiittipötköt sidottuna sen rintakehään ja se menee väkijoukkoon ja huutaa Allahu Akbar ja räjäyttää itsensä. Ja hänen vanhempansa kotona nauraa, että hää.
päästiin sitä päästä eroon, ha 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 ha. Niin kummalle mä oon niin vihainen näille sen vanhemmille, jotka aivopesi sen tommosen terroristi-iskuun, missä se kuolee itse, vai onko mä vihainen sille viattomalle lapselle, jolle valeheltiin, joka aivopestiin tuohon paskaan mukaan. Niin totta kai mä oon vihainen sille lapselle. No ei. Totta kai mä oon vihainen vanhemmille. Jotka on kusettanut sen lapsen tekemään ton iskun. Ja samalla tavalla oikeastaan tosi iso osa muslimeista on uhreja. Varsinkin ne muslimit, jotka tekevät itsemurhaiskuja, niin ne on periaatteessa vaan uhreja. Ne on valheiden, propagandan ja paskanjauhannan uhreja. Ja se ideologia, se valhe on se ongelma, ei ihmiset. Niin, että jos mietitään, että mennäänkö tässä koko ajan hyvään suuntaan ja tuleeko teknologia kehittymään ja tulee olemaan hienompaa taidetta ja tasa-arvo etenee, että kaikkialla pääsee homot naimisiin ja asiat rullaa hyvin ja on vapaus harrastaa ja tehdä mitä haluaa ja on sananvapaus ja yksilönvapaus ja uskonnonvapaus ja muita kivoja juttuja, niin toivottavasti tulevaisuudessa. Mutta meillä kumminkin on ihmisiä täällä, jotka tietää, että ihmisistä tulisi hyviä ja suvaitsevaisia, jos niitä ei aivopestä joksikin muuksi. Ja nämä pahat ihmiset koittaa tehdä kaikkensa, jotta meillä olisi tulevaisuudessakin pahoja ihmisiä, jotka tekee pahoja tekoja, koska ne on aivopesty tekemään pahoja tekoja. Kiitos. Koska ei kukaan halua olla tarinansa konna. Ei kukaan halua olla se paha jätkä tai pahan tekijä. Kaikki haluaa olla hyviksiä. Kissa tuli keskeyttämään.